Allekirjoituksessa voit käyttää mitä kuvaa tahansa, mutta voit myös käyttää tätä, jota lähetin. Lataa ja mene sitten asetuksiin. Tämä ruutu voi näyttää erilaiselta. Etsi tämän jälkeen sähköpostin allekirjoitus, joka löytyy kohdasta sähköposti ja asettelu. Napsauta sitten kuvan kuvaketta. Hae se kuva, minkä latasit, ja lisää allekirjoitukseen se tieto, mitä haluat siinä olevan. Tallenna, poistu asetuksista ja voit nyt kokeilla luomalla uusi sähköposti. Siinä näkyy se tieto, minkä äsken tallensit allekirjoitukseen.